Hetkonen seis! Meillä sataa vettä sisällä. Siinä ei kauaa nokkatohissu pääsi tänne. Penkit lähti irti siitä. Tai siis toinen on ja... Mä luulin, että täällä on kiire. Mä tuun tänne aamulla aikanaan. Ei miestä näy. Mailla ei halaamella. Sitten puolen päivän aikaan menetään paikalle. Niin. Eli ei oo minkäänlaista painetta. Se on raskasta. Loppuu voima. Ai. Puuttuuko muutama listanpätkä ja perusteellinen siivous? Niin. Meillä on nää uudet kilvet tähän, niin... Nyt on vakuutukset kunnossa. Miten tää saa alas? Siellä vasemmalla on semmonen nappi, eli nyt Matti lukkoa. pääsee. Joo, paina siitä auki. Sitten painat siihen, mikä on hyvä ajoasento. Onko sä ajanut kuorma-autolla? Ei. Bussilla oot ajanut? Joo. Onko sulla korttia? Ollaan suljetulla alueella. Mutta silloin kun sä ajat bussia. Onko rikos vaan aina? Ei kun silloin kun me oltiin lentokentällä. Ai oltiin. Joo. Eikö sä ajanut tien päällä ikinä? No, mä en tietenkään ajanut. Sä kyselet videolla. Miten voi näyttää niin kuin nokka kasvaisi, kun sä puhut tuossa? Alas. Nyt sun pitäisi päästä liikkeelle tällä, niin miten sä pääst liikkeelle? Mä en oo nyt antanut minkäännäköisiä ohjeita Matille ja katsotaan, että pääseekö se liikkeelle. Tuossa tee. Sitten käsijarru on jossakin. Käsijarru. Onko sä automaatti? Tuo. Silloin kun laitetaan käsijarru päälle, niin silloin se kuuluu. Se tee. No olihan se. Mihin me ajet? Sellille. Sellille kahville. Laitetaan kilvet ekaa paikalle, niin sitten. Elikkä ei muuta kuin toiseen päähän. Miltä se tuntuu ajaa? Tää on niinkö automaatti iso lohko Mersulla ajaa. Vähän samanlainen. Korkeammalla vaan vähän on. No joo. Hetkonen seis! Meillä sataa vettä sisälle. No niin joo. Tuo ei mene enää ilmastoinnin kondenssioveen. Mitä ihmettä? Ei oo todellista. Siis Mistä se? tuolta valahti. Okei. Jahas. Sehän oli ihan hyvä, että se tuli tähän vaiheeseen, paitsi että itse asiassa eihän siellä Italiassa sada kyllä niin hirveästi vettä. Kauankohan Tepillä on ollut ovi täällä auki. Ajat tupaa. Muttako sinne vaan. No niin, Tepi. Meille tuli kuule tämmönen... Kilvet ensinnäkin tähän autoon. No, kilvet. Sitten tämmönen hieno. Elikkä Valostorelta kautta, eikö tämä ole Autodudesta, niin magneettinen kilven teline. Elikkä mehän halutaan sillä, että joku sillä laittokin, että no olisi pitänyt hommata rekkarikilpi KKM 46, mutta siihenhän meillä ei ole tällä hetkellä rahaa, eli se touhutonni pitäisi olla siihen, jos ei haluaisi. Mutta sitä ei oo, niin me voidaan tehdä tuohon joku tuningikilpi esimerkiksi kisoihin sitten. Ootko muuten huomannut, niin Viisekillähän on Wordhausin kilvet vaihtaa aina veturi. Niin, tässä on joo. Me voidaan vaihtaa, mikä me laitetaan siihen. Touhutepot. Touhutepot. Maksaa niin huonosti, että ei tätä me ei Oi, näitä työtunteja, kun tää ruvetaan laskea, niin on maksanut aika hyvin. Hei! Joka kuukausi se nollautuu. Eikä nollaa. Nollautuu. Te työsopimuksessa lukee, eikö se ole lukenut sitä? Ei oo tullut kyllä maksujakaan. No, ei niin! Sä et oo ikinä kerennyt olla tarpeeksi kärpillä. Meidän koodilla KKM muuten saa sitten kaikista tuotteista 10% alennusta. Tämähän toimii sillä, että se on älyttömän tehokkaita magneetteja. Sitten täällä tuli tämmösiä putsausliinoja. Niin se laitetaan tuonne takapuolelle tämmönen magneetti. Pium. Otetaan tuosta. Siinä on tuommoinen oikein tehokas kaksipuolinen teippi. Ne laitetaan tuonne ja sitten laitetaan kilpeen. Tai ei, nyt mä muistinkin mitä se piti tehdä. Sitten nämä, laitetaan tähänkin. Ja sitten otetaan liimapinnat pois. Ja kilpi vaan paikalle. Kokeillaanpa saada nyt sinne taakse niitä, että saiko mahtuu. Tepi, miten meille kävi? Vähän huonosti. Eli sai noita magneetteja tonne taakse. Meillä on niin vähän aikaa ja meillä on niin monta hommaa, että se jää nyt seuraavaan kertaan. Me nyt joudutaan laittaa se tuohon ruuella kiinni. Mutta siis tää on niin ajatuksen tasolla mulla, kun mä hommasin, niin tää oli hyvä. Me ei saatu paikalle tää vielä. Kyllä me jossakin vaiheessa saadaan, mutta kokeilkaa te, jos te saatte paikalle. Me nyt luovutetaan ja laitetaan. Vähän tilaa tällä takana, että me ei nyt jakseta käyttää tota puskuria irti. Kyllä, joo. Eli se olisi tosiaan pitänyt tulla sillä, että tuossa tuo kaksipuolinen teippi vaan pois. Sitten se laitetaan tuonne takapuolelle kiinni. Sitten siihen tiputetaan tämä niin tähän päällypuolelle. Ja sitten otetaan
liimapeti tuo pois, laitetaan kilpi paikalle ja tips-taps, se on siinä. No niin, mutta nyt laitetaan kilpi paikalle. Mitä sä Ville testaat? Tää on pumpun viemäri. Eli sä kaijat nyt sinne Kondenssiviemäri. teollisesti kondensivettä. Niin. Nytkö pitäisi tulla ulos? Katsotaanpa toimiko. Ei valu vielä. Ei valu vielä. Ei valu vielä. Ei valu vielä. Ei valu! Kohta rupeaa tulee tuolla olohuoneensa, niin vesi sitten kävelee vastaan. Tää on vähänkö tää on keula pystyssä. Tämähän on Ville tää kärry niin ihan keula pystyssä muuten. No ei silloin valu. Tää näyttää vaan täältä, että tää olisi niinku vähän alaspäin, mutta ei se välttämättä oo. Valuuko seiniä pitkin? Täällä on niin pimiä. No ainakaan sormet tästä. Miten pojat Sä oot ainakin Matti aika ammattilaisen näköinen. Jolle yhteen. Hyvä. Tää mainostaa näissä on nää kunnon... Ei mene kipunoita tänne. Kapuuta leikkaa. Joo, ei varmasti mene. Nää tehdään pohjatöitä. Pohjatöitä tänne meidän kuormatilahan. Kuormatilaa, kyllä. Ja tässä on pintatöitä. Ne on siinä hollilla. Kaikki leikattu, kun saadaan pohjat kuntoon. Se on hyvä. Mä luulen, että me siinä kun saadaan vähän niin pohjaa seinälle, niin tehdään ilta tälle illalle. Kyllä se voi olla, että tälle ilta. Täällähän meillä on tällä ilmalämpöpumppu 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja... Juu, kato. Ääni kuuluu. Tuollakin pallaa valo. Mintä se on tämä ylhäällä tämä juttu, niin se ei varmaan sen takia. Suodattimet ei ole paikalla. Kokkelepa painaa päälle. Kato. Sä näpyt. Siellä pallaa lumihiutaleen kuva. Niin se pitää paljon. Kun ruvetaan jää. Tarpeeksi puhalta. Ohi makia. Puhaltaa tänne asti. Aika tehokas tuo pumppu näköjään. Täällä asti tuntuu. Ja noin, ilmalämpöpumppu toimii. Tulee lämmintä ja tulee kylmää. Katsotaan nyt. Tää on tehokkaampi tosiaan, mikä pussissa saljetaan 2 sisäyksiköllä. Niin pitäis riittää kyllä. Varsinkin kun tässä on paljon parempi eristys tässä kopissa. Niin se on kyllä nyt hyvä, niin ei tarvi sitten hikoilla tuolla kopissa. Vähän on likaisen näköinen tästä, mutta eiköhän se siitä. Mulla on täällä kuule Kemppi taas laulanut hommia ja on tuota säiliötä hitsattu, niin on ollut mukava paistella menee. Mutta nyt lähdetään Yliveskaan. Tuleeko Tepi kanikan kyysää vai? Mä tuun kanikan kyysää. Näyttää olevan, että siellä on Matti jo ratissa. Päästäänköhän me ollenkaan ajaa? Mä yritin heiluttaa kättä, mutta ei onnistunut. Se on niin mehoissaan haluaa sillä mennä. Hei, mä laitoin lokasuojan paikalle, mutta tässä on joku ongelma. Oho, pitääpä kääntää oikein päitä. Tämä on mun kesävanne, mutta tää on vähän heikossa kunnossa. Mutta jos sun kesävanteet on kaas heikossa kunnossa, niin nyt on oiva tilaisuus ostaa uudet. Elikkä Copartilla on nyt kaikki kesärenkaat alennuksessa koodilla KEVAT 2026, eli äänpisteet tätä pois, niin siitä tulee A. Ja sillä saa 20% alennusta, eli Copartillahan tosiaan sinne tulee tosi paljon kolaroituja autoja ja kaikkia muita, niin niillä jää paljon renkaita ja vanteita, ja ne myy niitä. Niin nyt ensi kesänä kun tulee, siellä on siistejä, vanteita, kaikkia mahdollisia, ja sä haluat hommata itselle uudet renkaat, niin nyt on oikea aika ostaa ne, koska te saatte ne erittäin edullisesti, ja sillä koodilla tosiaan 20% vielä niistä alennusta. Tämmöisiä vanteita ei kannata ostaa, koska täällä ei pysy ilma sisällä, koska tästä uupuu pala. Mutta ostakaa te sieltä semmoiset vanteet, mitkä te pystytte laittamaan sinne alle, ja on hyvännäköiset ja edulliset. Mikä saa Mika herään ennen aikoja? Herätyskello oli soimassa mulla 6.20 ja oli tarkoitus 7 aikaan lähteä, niin
5.18 ylös, eikä meinannut kasaaja enää unta, eli jännitti sen verran paljon. Ja mikä oli huonota siinä, niin oli se, että mä menin vasta puolen yön aikaan nukkuun, koska mua jännitti tämä päivä. Ja miksi mua jännitti tämä päivä? No, Scania menee tuunauksille. Elikkä, nyt on semmonen tilanne, että eihän me tätä voitu tietenkään jättää ihan tämmöiseksi vakioksi. Tässä on muutamia juttuja. Ensinnäkin tää kangaspenkki tämmöisellä pussikuvioinnilla ei oikein säväytä meikäläistä. Sitten tää sisusta muutenkin vähän tylsät lattiamatot, niin niihin pitää tehdä joku muutos. Ihan hauska sinänsä, että muutamankin tyyppi lautti yhteyttä minuun, että vois jeesata tehdä näitä juttuja tähän kuorma-autoihin. Mutta onneksi multa löytyi jo itse asiassa ennen kuin mä edes ostin koko vehettä, niin mä soitin kaverille, joka on muuten yksi taustahenkilö Truck on the Beach-tapahtumassa, jossa me oltiin viime vuonna. Eli se on iso kuorma-autotapahtuma Kalajoella ja se tulee taas ensi kesänä sama tapahtuma. Se oli mukava tapahtuma. Meillä oli siellä myyntikojuja, kilpa-autoja ja oli siellä muitakin oli sitten esillä ja näin. Mutta, eli Ismo Kortetmaa varmasti on sillai tuttu näistä raskaan puolen piireistä kanssa ja näin, niin sen kanssa ruvetaan tähän sisusta. Tai mähän jo voi kyllä sanoa sen, että minusta ei oo ompeleen, niin se on ihan turha mun tulla sinne mitään tekee, mutta tosiaan Ismon kanssa puhuin jo ennen kuin ostin koko veturia, että pitäisikö jotakin vähän suunnitella kautta tehdä ja nyt veturi on leimattu, katsastettu, kaikki on ok, niin nyt ajetaan kohti Kokkolaa ja käydään kattoo, että mitä sillä näkyy. Mä en oo sen kummemmin sopinut yhtään mitään tai miettinyt edes, että minkälaista tänne tulee, mutta todennäköisesti varmaan jotakin vähän tummaa sisustaa, koska joskus on aina vähän paskaset kampeet, niin ei vihti avaa mitään valkoistakaan penkkiä tehdä tähän, mutta nyt ajetaan kohti Kokkolaa. Siinä ei kauaa nokkatohissu pääsi tänne pihalle, niin kahvit juotiin Ismon kanssa ja penkit lähti irti sitten. Tai siis toinen on ja pikkusen näkyy, niin täällä on vähän joku tupakkia vetänyt löytä tuolta alta semmonen ja sehän täällä haiseekin. Eli kyllä täällä on tsekkiläinen on vähän norttia vetänyt, mutta ei mitään. Laitetaan vähän uutta pintaa ja sitten pitää tehdä jossain vaiheessa vielä putsaus, niin kyllä se siitä. Täällähän on meillä muuten laitteisto, mitä tulee myös, eli DD-audiota tulee ja nyt on vähän Keetsetaankin kaveriksi tänne, mutta esitellään niitä vielä myöhemmin. Ne tulee taas tänne ja Ismo asentaa näitä. Tulee kanssa sitten kuntoon. Jaa, se onkin taksi täällä paikalla Jaa, täällä taksi ottaa. Taksi on täällä. Ei muutako kyyti? Kyysille. Onko lämpö päällä? Onpa tietenkin. Kato, ei menikö tää kiinni? Miten? Vähän on hyvä. Nyt alkaa olla semmonen kiirus meillä, että ei olisi kerennyt hirviästi kuvaamaan, mutta meillä on oikeastaan viikko aikaa saada kärry valmiiksi, koska sen jälkeen teipataan vaan tätä. No, mitä meillä on kesken? Levyttämättä. Alapuoli on nyt levytetty ja siellä on meillä valokisko katossa. Seinät on tosiaan kanssa levytetty ja ne on nyt ok sitten siinä ja ne on huomenna saa repiä nuot tuet pois tuosta, niin se pitäisi olla ihan hyvä. Sähköhommia on tehty. Mauno ja Miska on taas täällä hommissa hälytetty hätäapuna pikkupuhelu ja siellä on nyt pistorasiaa tulee sinne. Kato, mä ite laitoin sen niitellä kiinni siihen ja sehän on kierrosa. Mutta nyt ei voi syyttää, kun ihtii. Täällä on semmonen, että meillä on kuule täällä Kela-roikka. Eli saadaan sitten veettyä tätä takaa aina roikka pihalle, jos satutaan tarvitteen virtaa. Ja tällä puolella, koska meillä tulee kompressori tähän, eli se on tuossa, niin se tulee tänne pistorasiaan. Ja sitten on tuo Kela, niin meillä on täällä sen jälkeen vielä 2 tyhjää pistettä, tai siis paikkaa. Miska tuolla tällä hetkellä kytkee tuota toista
Ja sitten meillä on myös tällä puolella pistorasia. Ja saadaan myös tältä puolelta virtaa. Yllättävän hyvästi näköjään tuonne menee 2 sukkua melkein sisällekin. Täällä on aloitettu vähän se, että kun meillä tulee kylkipellitykset, niin tämmöisiä kiinnikkeitä ruvettiin suunnittelemaan, että miten tehdään, että tää tulee niin kuin pultataan pohjaan kiinni ja sen jälkeen niin tää hitsataan tuosta, niin me saadaan samanlaiset kun on luukkujen jutut, niin ne saadaan sitä pultattua tähän kiinni. Tämähän nyt on vähän heiluu tässä, kun sitä ei ole tuettu tuosta ja jos se näyttää, että tää heiluu, niin me pistetään tähän vaan sitten pultti tai siis latta tuohon väliin, niin me saadaan tuettua se sitten, mutta noilla se tulee sitten kiinni siihen lopullisesti. Alkuperäinen syöttö oli tarkoitus tähän kärryyn, eli maasähkö oli tarkoitus, että laitetaan tänne, mutta ei valitettavasti mahtunut. Niin se tuli nyt tänne. Ja tää on tosiaan 2,5 neliön kaapelilla oleva kela, 18 metrinen kela. Siihen on vaihdettu karavaanipistoke päähän ja se tulee oleen täällä. Tässähän nyt on ainut ongelma on se, että sehän tulee olemaan jonkun verran täällä, varmasti tulee paskaa ynnä muuta meneen kautta oleen, niin en tiedä kuinka pitkäikäinen tämä on tämä kela, mutta se on kuitenkin siellä ja se mahtuu oleen siitä ja tästä sitten saadaan aina vaan vetää se tuonne maasähköön, niin se on ihan mukava sitten, että se on helppo kytkiä siihen ja saa helposti sitten takaisin se sinne. Sitten täällä on yllättävän suorasahan näköjään kärrykin täällä. Tullut pöydät, tai siis ruosin ne sinne paikalle. Eli me tehtiin pöydänrungot, tai mä hitsasin tänne tämmöset, missä ei oo niinkö jalaakaan tuu tähän ulkopuolelle. Eli me tänne pystyy tosi helposti menehen tänne alle. Ei osu jalat, vaikka sä tästä meet, niin on niinkö näin. Ja se on veetty tuonne seinään monella ruuilla kiinni. Ja sitten täällä on nämä on veistetty ja tuohon saan tuluppa tuommoinen pääsee. Ja ne on hitsattu ja nämä on jytkyt. Eli mä pystyn mennä tähän pöydän päälle istuskelehen näin. Eli ei hei. On yllättävän jykevät kyllä ja ne on samaa topikeittiö pöytämatskua mitä meillä on ollut. Ja siinä on nyt hyvin tilaa ja se on oikea niinkö pöytäkorko mikä on. Että vieläkin se on tuo ikkuna on vähän korkealla, mutta ei se mitään. Me halutaankin kahtua vaan katsoa tuonne aurinkoa ja hyviä maisemia, niin siksihän se on näin. Mut siinä on pöydät. Keittiö alkaa olla aika valmis ja siinä on yksi korvausilmoventtiili, mikä meille tulee lisäksi. Meillähän on ulkopuolelle, eli meillä on korvausilmoventtiili on yksi, joka tulee tästä. Ja se on tosiaan tällä puolella on tää. Ja sitten meillä tulee vielä niinkö koneellinen. Täällä on poisto. Se tulee perhospellille ja se tulee menee ulkoilmaan. Sitten meillä tulee vielä koneellinen poisto tuosta ja takatilasta. Eli kaikille huoli pois kommenteissa. Tänne tulee ilmanvaihto ja se pitää tulla ehdottomasti. Tänä viikonloppuna tarkoitus saada aika lailla kaikki valmiiksi täällä. Eli että saataisiin sisällä valmiiksi tämä, niin sitten olisi vaan ulkohommia oikeastaan sen jälkeen. Mitä täällä tapahtuu? Koittaa. Eikä talli. Se on vaan valmistettu. Vai mitä, eikö niin? Me koitetaan tehdä. Niin, sitä me koitetaan tehdä. Viimeisiä levyjä. Vähän jäänyt kuvaamatta tämä homma, mutta tosiaan tänne alas ollaan laitettu levyt. Tulee todella asiallisen näköinen. Ja ylhäällä meillä on tällä hetkellä se tilanne, että meillä puuttuu noista reunoista katosta levyt. Tulee tommonen ledikisko noihin sauman kohtiin, se upotetaan sinne. Ei ois enää paljon. Muutama levy. On muutama laitettu jo paikalle. On niitä laitettu. Kyllä ne riittää. Joutaakin loppuun nyt. Ei tarvitse enää tämän jälkeen kyllä laittaa. No niin, Pertti tuli leikkaa sitten meille palaset ja sitten me mennään tällä meidän hienolla nostimella ylös. Otit siitä semmosen palan nurkasta pois. Pikku kiivu. Tää ei mene paikalla. Menee se. Se on hyvä. Täällä makoillaan. Täällä ruvetaan niinkö Vastuuta pakoilla. selvästikin rupeaa tulee säiliötä paikalle sinne alle. Tai ainakin suunnitteilla on kovasti. Siis oppia ikä kaikkia, eli
Meillä on, onko tuo 1,5 tuo rosteri, niin se palaa koko ajan niin läpi, eli se nostaa se, sinne pitäisi saada kaasu sisälle ja se meinaa vejellä niin paljon. Ja sitten me yritettiin nuukailla liikaa, eli ei tehty erillistä tuosta polttoainesäiliöstä, niin mä en uskalla laittaa polttoainetta sinne. Niin se jää tuo yksi osa kokonaan tekemättä, mutta nyt sitten on saatu paineella testattu, niin on tiiviinä tällä hetkellä tuo itse sitten niinkö vessanviemäri ja sitten tuo harmaavesisäiliö, niin ne on nyt ok. Ja me laitetaan tuommoisessa paikalle ja me joudutaan tekemään semmonen, että se jossain vaiheessa sitten teetetään isommasta, paksummasta rosterista uusi sinne ja hitsataan se, mutta meidän aikataulu ei nyt anna millään myöten sitä, niin joudutaan tekemään sitten sillä, että tuo laitetaan paikalle ja päivitetään sitten joskus. Tänne on ilmestynyt tämmösiä johtovyyhtejä tänne kärryn vierustalle. Täältä löytyy tätä johtovyyhin päästä mieskin. Kerropa vähän, että mitä siellä on tapahtunut. Äärivalothan ne pitää olla alahallakin, ei ollut kukaan ottanut tuhoja vettää, niin vedellään nyt johot sinne valmiiksi ja sitten kun saadaan niin kylkipellit ja varmaan teipitkin ja sitten sitten on tekettävä. Saadaan valot siihen. Täällä on... Kui et. Makiampi homma. Yksin joutuu suttaan. Mä kyselin, että onko kukaan nähnyt sua ja oliko säkin miettinyt, että se meni se mies? Hei, mennäänpä liimailemaan tuonne levyä, niin näytäpä, että kuinka hienosti tää meidän autonosturi toimii. Tää on vielä esitetty pois tästä. On kai tämmönen. Kato, sieltä napista vaan pai. Kato, kun menee hienosti napilla. Se heet. Oh, Vaivatonta. vaivatonta. Nuin vaan noustaan ylös auton kanssa. Sitten fyllätään auto sinne sisälle. Tosiaan nää reunimaiset on enää laittaa. On muuten oikeasti aika työlästä hommaa tehdä tämmöstä. Ihan viettävästi. Ei varmaan tarvitse enää ikinä tehdä tätä. Älä sano. Täällä on tämmönen nappulamatto täällä hyllyllä. Ja huomenta. Tai paljonko se kello nyt teille on. Mulle se on sunnuntai ja aamu 7. Eilen oli kyllä hyvä päivä. Saatiin tosiaan Perttulin kanssa tuolta tehtyä ja levytykset. Ja sitten mä vielä illalla rupesin tekemään näitä kylkipellitysten kiinnitysprofiileja tänne alle. Ihan tuommoisesta, mitä tuo nyt on tuo värkki. Tulee tonne pohjaan noin ja sitten tein tämmösen, millä mä pystyn mallaahan tän profiiliin, että kun näissä on vaan tehty nämä taitokset, niin mä pystyin tekemään niitä. Ne vielä taittuu nyt sitten tuosta. Ja kun ne on sopivassa kohti, niin mä hitsailen ne kiinni ja käytän irti ja teen tähän kylkeen kunnon vahavikkeet. Niin se kestää sitten tätä. Mutta nyt pystyy säätelemään sitä, niin saa tämän linjan tehtyä sille oikeaksi. Ja Mika sai tuo meidän vessa- ja harmaavesisäiliön tuonne alle mallattua. Se käyttää sen vielä pois ja tekee siihen niitä lähtöjä. Ja Lassi teki tosiaan nämä, onko ne nyt äärivaloja vai sivuvaloja vai mitä valoja ne on, mutta kuitenkin johotukset valmiiksi. Saadaan, kun ne tulee, niin ruveta niitäkin asentelemaan sinne. Reilu 2 viikkoa olisi aikaa Amerikan kanssa. Nyt mä rupean tekemään nuita tuosta ja keittelen kahvia, jos tänne sattuisi vielä joku muukin tulee tässä aamupäivän aikana. Tämä on harvinainen näky täällä. Oot sä työhostilassa muutaman kerran käynyt, mutta nyt sitä ollaan... Mä luulin, että täällä on kiire. Mä tuun tänne aamulla aikanaan. Niin ei miestä näy. Mailla ei halaamella. Sitten puolen päivän aikaan venytään paikalle. Niin. Eli ei oo minkäänlaista painetta vielä. Eilen täällä taas tehtiin yöhön asti, niin kaveri kävi 5 aikaa, jo en mä enää, mä voin tulla huomenna aamulla, niin katsotaan vaan, niin kohta se rupeaa joskus 3-4 aikaa sitten sanoa, että no rupeaa sulle päivä täys. Mä laitoin tänne vähän pistorasiaa tuonne, sitten sillä menee tuommoinen kouru. Tuolle puolelle sama homma, mutta miksi tuo irti tuolta? Mä katsoin samaa, mutta mä ajattelin, että otetaan jotakin vaihtoa. No niin, nyt kun ollaan vähän naamaltu, niin kyllä se nyt rupesi tekemään hommia siinä. Ja
Noin vai. Oho. Se alkaa olla ihan valmis. Viimeistä pallaa vai? Vähän alakuussa oli täällä semmoista pientä havaittavaa turhautumista tämän kanssa, mutta tosiaan Mä en ois kyllä uskonut, että se lähtee siitä vielä niin noin hyvin mennä. Mutta näköjään. olin väärässä, voin myöntää. Tää on tosiaan niin tämä, että mitä me hommattiin tää lattia, niin tää oli, mikähän se oli se paikka? Dinox. Eli tätä käytetään kuntosaleilla, jäähalleissa ja semmosissa, että tämä kestää kulutusta paljon ja tämmöstä lattia. Tää on ohkasta, me haluttiin, että se ei ole liian paksu ja tämä on sitten sillä, että tämä pystyy hyvin putsaamaan ja pitäisi kestääkin. Tulee asiallinen. Mattapuulla leikkaa. Menee ihan kohtuun. Sekin vielä. Me lähdetään Vainion kanssa tekemään ilman vaihtoa. Näytetäänpä, jos ei joku muista, että miten tämä toimii, niin meillä on tuosta saa noin tuo. Meillä on töpselit johto täällä, niin se pitää siirtää tuonne noin ja sitten tämä kato tästä tipahdetaan. Näin. Ja se on siinä. Noin sitten pääsee kulkeen. Täällä on nyt ylhäällä meillä meneillään ilmanvaihtoasennus, eli Ville tekee asennusta ja mikä tuo? Siis kanavapuhallin, niin sen ohjausjohto on tuossa ja meillä on sääjö sisällä ja tämä ilmanvaihto, niin se poistaa tuosta katolle ja se imee täältä takatilasta ja sitten se imee myöskin tuolta etutilasta ulospäin. Sitten kerrotaan tuolta alhaalta, eli mun huonehan on vähän niin kuin semmonen, että siellä ei olisi muuten poistoa, niin sinnekin tulee vielä yksi poisto ja sitten se puhaltaa sen niin tänne yläpuolelle, kun tuo ylhäällä tuo läppä, niin se pääsee kiertämään tämän koko yläosan. Mutta aika kivan näköinen tulee, vaikka täällä on vielä suojat on paikallaan, niin tulee kyllä asiallinen tästä, kun on kaikki kiiltävää ja tyylikästä. Tänne pistorasia kytkennät on vielä mulla vähän meneillään, eli tuolta tullaan, niin on nurkkarasia tuonne ja tuonne nurkkaan tulee rasia ja tuonne. Täällä tämmösiä rakoja löytyy aina kaikenlaisia. Jonne tuli viralliseksi valvojaksi. Mä oon näitä silikonisaumoja laittanut tänne ja Perttuli löysi tuosta vessan päältä vielä tuommoisen sopivan paikan muutamalle kaapille. Niin sittenkö tuli hyvä? Tuli kyllä todella hyvän näköinen systeemi. Ja tämä on niinkö... Tämä on aivan kohta valmis. Mitä meillä täällä vielä sisällä on? Silikonin vetua ja Muutama lista ja siivous. siivous. No sitä pitää kyllä. Ei, mä oon aivan varma, että noin paljon me ei enää tarvita sängyssä työkaluja, mitä siellä nyt on. Onko tuo vähän iso tuo vasara tuommoiselle kalusten miehelle? Justiin sopii. Hieno säätö vasara. Viimeistely hommia. Mitä sä, vetimiäkö sä sinne hakkasit ilman reiän poraamista? 2 milliä liian pienen reikähän muovivejin, niin menee sekö moskalla lyö siihen? Ilmavaihon asennusta. Turvallisen näköistä. Pelottaako? Se on raskasta. Loppuu voima. Ai. Nyt tuli vähällä kyllä mennä. Jouduttiin hakkeen nosti, ei tikkailta saanut sitä porattua. Se tarttui jo, haukkas kiinni ja löi Mikaa päähän ja se lähti pois. Ja sitten mäkin sain telottua jo omaan käteeni siinä. Niin, sitten nosturilta Perttuli porassa, mutta aika kohtuu lähelle. Niinkö sillä lailla, että ei hirveän paljon lähemmäksi noita sähköjohtoja enää olisi voinut porata. Ihan tuurilla on mitään osuutua. Nuin vaan laitoit sitten sinne. Mikä tuo edes on? Korvausili. Niin se on korvausili. Hui kauhia. Mitähän nyt tapahtuuko tänne? On tullut ilma vaihtua yhtä. Rupean kylmä. Niin jo. Sieltä tulee ilmaa tänne mökkiin ja tuosta tulee ilmaa tänne. Tuolta se menee pois ja tuolta se menee pois ja no on kyllä siistit nuo kaapit nyt tuossa ylhäällä. Se on. Kyllä tämä ihan loppusuoralla alkaa olla. Ei puutu kuin muutama listanpätkä ja perusteellinen siivous. Niin.
säiliöstä ja tosiaan niin se on liian ohkaista tehty, niin siitä tuli karun näköinen, eli se veteli ihan hulluna ja sitten mä en uskaltanut käyttää siihen etanolisäilytykseen, niin se jää nyt tuolla laille ja tehdään sinne joskus jatkua, jos tuntuu siltä, mutta nyt siinä on kaikki lähöt, eli vessan pönttö menee tuohon, eli se murskaa ja lykää ne tuonne sisälle. Siinä on korvausilma, harmaa vesi, viemäri tulee tuonne, korvausilma sille. Tyhjennys tuolle vessalle on tuolla pohjassa, sielläkin on hitsattu paikka. Ja harmaavesisäiliön tyhjennys lähtee tuosta nurkasta. Ne on siinä ja Tepi siinä soitattiin rälläkällä ylimääräiset veks. Ja sitten nostaa paikalle sinne ja se oli päivä sitten siinä.